sen verran järkeviä, että tätä kehtaa sitten ottaa tätä editointiin mukaan. Tässä on, ollaan valmistautumassa laskuosuuteen. Tuska. Tuo Olli Säämissä on hirveä hyvä idea. Tätä se on niillä näillä DH-miehillä. Saako kommentoida? Saa kommentoida. Hellettä sanon minä. Voi jestas. Roy Orbisonin levy 70 minuuttia, niin nyt se loppu. Just äsken loppu. No ihan turha tulla vittuunemaan. Se ajamaa.
Vai nyt heti. No mahtava. Kirkasta vekki. Katsoin nyt tuota, rapsuta sitä sieltä leuhan alta, ettei sen tarve. Tässä paikataan rengasta oikein yhteistyöllä. Se on mahtavaa käydä.